Me ollaan nyt täällä Kepakodin uudessa Puistikkotien yksikössä. Täällä on toiminta alkanut huhtikuun alussa. Sen jälkeen kun meidän Jokelan yksikkö oli avattu, niin meiltä kyseltiin ihan älyttömästi niin työpaikkoja kuin asiakaspaikkoja ja jossain vaiheessa sitten heräsi ajatus, että no olisiko se sitten 4. Kepakodin paikka. Ja mietittiin eri näkökulmia sitten taas, että mitkä asiat on meille tärkeitä. Sijainti tietysti, että on palvelut lähellä, mutta ei kuitenkaan ihan keskusta kiinteistöt. Ja sitten lopulta meille tarjottiin tätä Nikkilän kiinteistöä ja tässä kaikki sitten loksahti kohdilleen. Yhteistyö Makevan ja Kokon kanssa on ollut koko tämän projektin ajan ihan uskomattoman helppoa, sujuvaa ja joustavaa. Tuntuu, että me ollaan oltu ihan niin kuin samoilla linjoilla ja me ollaan todella tultu kuulluksi. Mun mielestä jokainen palvelukoti on erityinen. Jokaiseen projektiin liittyy omat erityispiirteensä, palveluntuottaja, sen visio, konsepti, asukkaat, henkilökunta ja ympäristö. Nämä kaikki tulee ottaa hyvässä suunnittelussa huomioon. Yhteistyö on ollut mahtava. Mä oon varma, että uudesta Kepakodista tulee hyvä paikka asukkaille elää ja asua ja työntekijöille työskennellä. Projekti onnistui mun mielestä täydellisesti, koska meitä on kuunneltu, meidän erityistarpeita on huomioitu, aikataulut on pitänyt täydellisesti paikkansa. Kepakoti tarjoaa asukkaille muuttovalmennusta, tehdään kotikäyntejä asukkaiden luokse. Sitten käydään yhteiskunnassa tekemässä asioita, mistä se asukas tykkää, mitä hän on etukäteen valinnut. Pystytään luomaan sitten sellaista luottamuksellista suhdetta jo hyvän aikaa ennen itse sen asumisen alkamista. Mä oon Mika Polkangas ja on aito sipolainen ja olin yksi ekoeläjä. Puhutaan omia juttuja eniten ja aikuiset sitten järjestää meidän ruokia. Täällä on niin rento olla. Kaiken kanssa jutella ja tälleen.